Vuosi 2023 jää nyt sitten kuitenkin historiankirjoihin hyvänä sijoitusvuotena, ainakin jos katsotaan kansainvälisesti hajautettuja salkkuja, eli kansainväliset osakkeet tuotti erittäin hyvin, semmoista melkein 20 prosenttia, ja sitten sen lisäksi vielä niin joukkolainapuoleltakin sai hyviä tuottoja. Toki esimerkiksi valtionlainoissa niin ne tuotot sitten aika lailla tuli siinä vuoden lopussa vähän rivakastikin, eli marras, joulukuussa, kun korot sitten laski sieltä melko korkealta tasoilta, niin saatiin sinne sitten hyvät, hyvät tuotot vielä koko vuodelle. Myös joukkolaina puolelta Helsingin pörssissä oli vähän haastavampaa, mutta tämä vaan korostaa sitä kansainvälisen hajauttamisen tärkeyttä. Ja totta kai voi nyt olla, että sitten jatkossa Helsingin pörssikin pärjää ihan hyvin, mutta Yhtä kaikki, jos miettii sijoittamista vähän pidemmällä aikajänteellä, niin se kansainvälinen hajautus on edelleenkin paikallaan sillä kaikkein parhaiten sitten kuitenkin pitää huolen siitä, että pääsee mahdollisimman todennäköisesti niihin omiin, oman sijoitustoiminnan tavoitteisiin. Tällä hetkellä, jos katsotaan sitten tästä vähän pidemmälle eteenpäin, niin sijoittajalla on edelleenkin hyviä aikoja edessä, eli korkotaso on edelleen kohtalaisen korkea, mikä tarkoittaa sitä, että joukkolainapuolelta voi saada hyviä tuottoja ja edelleenkin on oikeastaan hyvä pitää mielessä se, että kannattaa katsoa sitä salkkua myös siitä näkökulmasta, että onhan siellä nyt sen sijoitussuunnitelman mukaisesti niitä joukkolainasijoituksia myöskin mukana. Ne tuo sitten turvaa siihen salkkuun silloin, kun osakemarkkinoilla on vähän epävarmempia aikoja. Niitäkin niihin sijoitusmatkoihin sitten kovin monella kuuluu ja usein sitten, jos se sijoitusmatka on niin lyhyt, ettei sinne sitä epävarmuutta osakemarkkinoille kuulu, niin ehkä niiden osakkeiden osuudenkaan ei tarvitsisi olla hirvittävän suuri. Eli kyllä siihen pitää varautua. Osakemarkkinoillakin arvostuskertoimet on kansainvälisesti pitkän aikavälin keskiarvossa, mikä tarkoittaa sitä, että semmoisella hyvin hajautetulla salkulla niin voi hyvin odottaa saavansa semmoisia normaaleja tuottoja, kun puhutaan riittävän pitkistä aikaväleistä, eli useammista vuosista. Eli edelleen vanha ohje pitää hyvin paikkaansa, pitkäjänteisyys, kansainvälinen hajautus ja myöskin sitten hajautus sinne osakkeiden ja joukkolainamarkkinoiden välille niiltä osin, kun niitä sitten sinne omaan sijoitussuunnitelmaan kuuluu, niin ne on niitä peruspilareita, joilla tehdään jatkossakin niitä hyviä tuottoja ja päästään mahdollisimman todennäköisesti niihin oman sijoitustoiminnan tavoitteisiin.